niinku eka se on vihreä, niin me ei ota sitä vai? Ei. Mm. Me saadaan ottaa pelkkiä sinisiä aseita. Sininen siinko, joo. Okay. Medkitti. Päässis katolta poinsa ja bollista. Vihreetä. Oo, sininen AR, hyvä, jes. Mä tapain itteni tuolla singolla. Tää finissaa, miksei. Joo, mä oon finissaa nyt suoraan. Vittu, mä finissaan tänkin kaveri sitten. Okei, okay, ei se finissaa, kun se lähti sinne. Okei, okay, mä ammun sen täällä. Asu nyt! Perkele! Asu! Yes. Äkkiä turevaa, No vittu, mulla on 6 HP. No nopee, mulla on enää 12 HP. Missä sä oot? Täällä. 8 HP. 6 HP, no niin. HP. Mä sain sinisen singo. Mulla on oikeesti aika hyvä taso. Mullakin on sininen singo. Haluut sä medkiti? No mikä jotain. Mennään vetään tähän. Tää on muuten aika huvittavaa. Tää vaan niinku ottaa tuolta jostain sen niskasta tuon singon silleen. No niin, nyt mennään! Tulee tosta reppusta. Ai kato, tommonen. Ei mulla on reppua. Se tulee tosta mun siivistä vaan sille. Ftum, no niin. Ai, tommonen. Ai, mulla on aika tolla siikin löyty. Huff, mulla on 300 puupalikkaa mukana. Jep, tämmöisessä pienessä repussa. Hei, tässä menee. Tein aika hyvät damaget tohon. Joo, mä haluun tästä joku asia, no en saan. Melkein kuollu jo toi. Knokattu. Mä knokkasin kans. Muista taas kuoriin, sieltä tulee lisää. Joo. No. Tapettu. Hyvä. Mä tarviin raketiammuksia oikeesti. Tostahan mä saan niitä. Ota medkit. Fuck. Mulla on 4 medkittiä. Mulla on 4 medkittiä. Joten ei ainakaan huolta siitä kyllä sille. Tänne itse asiassa mä menen tähän puualle. Jos me nyt mennään tohon, niin kaikki tulee joka puolella meidän niinku päälle. Tyyppejä. Okei. Okay. Mitä? Ei, joku ampu tänne. Siinä on sininen taktikali. Joo. Mä en nyt ehkä ota sitä, kun mulla on medkittiin sun. Oi vittu. Saatanien tattimaista. Mennään tohon Lonely Losken taloon. Mä menen. No en mä kyllä tänne. Mennään tänne. Mä oon tässä. Ollaan tässä jo hiljaa. Aha. Joo, sut huomattiin. Mistä ne ampuu? Mistä vitusta se ampuu oikein? Joku tulee. Noni. Tulkoot vaan! Tällä alueella, jos me ollaan tässä. Tuu tänne. Mennään tänne päin. Miks sä tähän teet? Tehän tämmönen väliaikana. Ammu toi toisiksi ylin seinä tänne päin. Mikä seinä? Tai älä ammu. Ne ei tiedä, että me ollaan täällä. Takaa tulee. Tänne tulee joku. Mä ammun sinne singolla. Hei, mä en nyt pääse tästä kuule minnekään. Erittäin. Tänne ampuu joku. No kattu. Mä en yhtään tiedä, missä se on. No, stoppi. Juupa juu. Sä varmaan oisitkin hei noin viileä, jos ois no stoppi. Meillä menee ihan sika huonosti nyt.
Juha, tuu tänne, tänne. Ei me olla alueella siellä. Joo, joo, kierretään täältä. Nyt Juha, meillä menee tosi paskasti, me ollaan ihan surkeet tässä. Pidä nyt pääs kiinni, keskityt peliin. Mennään tähän vuorelle. Nyt, tää on duo squadi oikeesti, siis niinku... Ei jumma. Ai saakeli. Älä sit piikkaile hirveesti. Missä ne on? Mä yritän vaan katsoa, missä ne on. Tossa. Knokkasin! Knokkasin! Menkää nyt tänne paittaa. On lovee. Juha. Mä tapoin sen, mä tapoin sen. Oikealla vika, oikealla vika. Sinä ylhäällä rakensa. Mä ammun sen täältä alho. Aasen tossa. Mä vedän täällä. Tää ihan nopo! Tää on ihan nopo! Ei! Yes! Mietti, et sinisillä aseilla duo squadi. I put the racks in the mattress. Niggas fake, let them have it. Put out the chop and do magic. She want a purse. She want a Birkin. Fuck it, she squirtin'. Count racks in the back of Suburban. River ever get the chatter. Two bitches got them kissing together. Deep bitch, let her drip on the